Ja kysytään niitä varten vaatteita. Me otetaan Sanni ovessa. Mutta nyt teidän täytyisi vaan niin organisoitua silleen, että kun se on teidän homma, niin Jani ja Sanni ei tietenkään tuu sinne. Niin. Koska ne tekee niitä muita juttuja sillä aikaa. Meillä ei ole aikaa siihen, että koko ryhmänä liikutte hakee kahta kelloa. Niin nyt meidän täytyy vaan delegoida sitten niin, että hommat hoituu. Mut Sanni pitää olla siinä varten vaatteja hauska tietää, mitä kokoa se on. Te ootte kyllä saman pituisia, jos on vaan riittävä löysiä, niin sitten varmasti menee molemmat. Missä menee opettaja? Tuolla vaan opettajat on käytävä opetetaan siitä. Me ei saada kuulemma Sanni vetää. Älkää menkö siihen. Ai jaa, eikä nyt. Teillä on muutenkin homma. Muuten ei ehdi tekee kaikki. Ei voi juosta ohjaa kaikki. Vuorokautta päällä. Sitten zoomaa tosi nopeasti ulos ja se niinku laajentaa se, missä niinku... Mä en tiedä, tiedätkö sen efektin, mutta se niinku... Käytetään tosi paljon niinku elokuvissa semmonen koomisena efektinä silleen, että se... Mä en nyt ihan niinku saa kiinni. Toi. Niin, mut... Ja toi on semmonen, millä voi käyttää lievää komediaa, se on taas toimiksi siihen vai ei. Niin, no kun mä en tässä ole ihan varma, että toimiiko se välttämättä, koska... Siis oikeesti, mä katsoin sen teemavideon ja mä en silti oikeesti vittu keksi mikä... Mitä tällä viestitään tällä? Niin, mitä me halutaan maailmalla message? viestiä tällä elokuvalla? Että lääkärit ei osaa diagnosoida oikein. No ainakin yksi teemahan on se, että paha saa palkkansa, koska sehän niinku lopussa... Valelääkärit on perseestä. Mä oon niinku... Joo. Mun mielestä se on elokuvan nimi myös niinku hyvä. Tyhmä. Häh? Tyhmä elokuvan nimi. Tyhmä. Tyhän. Miten se tiistai sitten? Kouluaikaa. Pitäisikö miettiä niitä tiistaiset kuvataan? Niin. Mä ajattelin, Mun mielestä se kuvakäsis olisi hyvä ehkä tehdä niinku kokonaan valmiiksi ja sit vaan päätetään miten kuvataan. Ja sitten ehkä vähän silleen, niinku, että katsotaan, että miten toi maanantai menee, että onko nämä kohtaukset liikaa vai onko tää silleen, niinku, että vittu me ollaan kuvattu nää 2 tunnissa. Niin sit me voidaan vähän miettiä sitä seuraavaa me ei, tää olisi eka päivä sit, kun me ei ikinä tiedä, kuinka nopeasti me toimitaan. Niin, Me ei voida suunnitella niin. silleen. Et niinku lähdetään tällä... Et mä en tiedä miten tekoäly voisi hyödyntää tässä leffan visuaalisessa suunnittelussa. Mun mielestä ei voi. Kyllä se vaan niinku, joko sitä kautta, että sä just piirrät ne kuvat, mitä sä ajattelet on, ja pistät niihin kuvakoko lukemat. Tai sen kuvakoko määritä, mikä ne on. Ja tai sitten toinen vaihtoehto on se, että kuvaisi, ne valokuvaisi ne kuvat niillä paikoilla silleen, että sulla on siinä joku henkilö aina, ketä sä kuvaat siihen kuvaan. Se on toinen vaihtoehto, jos sä haluat piirtää siihen. Se piirtäminen onnistuu sen takia, kun mä oon kuitenkin täällä koulussa ollut niin paljon, mä tiedän niinku, miltä noi tilavia noi alueet on ja silleen. Joo. Niinku Siis mulle sopii se, jos Sannilla on luottamus siihen, mitä Jani tekee, että Janin työ ei mene niin hukkaan, koska silleenkään ei saisi käydä sitten, että ensi maanantaina Sanni sanoo, että tää Janin kuvasuunnitelma on paska, ja eli tehdään eri tavalla. Jos ei sä ole koskaan sisäisen puolella, on tapahtumat ottanut paljon lisää. Eikä nyt vielä lainaa saa. Tää vaan viikonloppu sitten perussitten menemään. Jos tää näyttää kivalta, niin musta tulee paha. Ei, mäkin sain hemmikengät jalassa. Kuuluuko tässä olla tämmönen niinku korkea kaulus? Ok, nice. Persen näyttää näin isolta. Vittu, tästä tulee hyvä dokumentti. Miten se huomioon, kun persen näyttää isolta tässä haalassa? Eikö se vaan niinku hyvä? Onko lupia mennä tästä? Ottakohan nyt jos menee. Tarvittais akkuporakone. Ja sitten kysypäs niistä keiseistä, niin mä lähden tänne. Eiku, onko se tuolla? Ei. Ei. Nyt tuntuu oikealta. Täällä on joku pommi.
Yes! Ihan paska. Hei, tää oli tässä. Niin. Eropaperit tuolta opintotoimistosta. Aivan varmasti. Onko sulla Mua vähän naurattaa se, että kun Joona kuvaa ja te nostatte niitä keisejä, mutta se on vaan mun ongelma. Mutta sä näet sitten jälkituotannosta. Kuinka hauskaa. Nyt se. Tuloja. Kuka haluaisi periä tän homman? Mimmeili, missä kaikki aina. Niin, tää on Sä oot tollanen, että sä aina niinku... Jotenkin tää, että aina ketä karvasin, niin se... tää on jotain seksismiä. Niin. Tää on pikkusiskon oikeus laittaa iholle, niin tekee nää oikein. Se vaan pitää niinku inho. Siinä on vaan se aika välillä paino riittäisi. Vastaan halutaan millaa joku, niin pitää katsoa, ettei näe liikaa tonne päin. Saatko sulla joku ton kellon kautta ton maskin pois? Toisaalta se on kyllä hyvä, että se on kyllä hämminä. Mä tarvitsin enemmän niinku heijastuksia, että heijastaa seinän kautta. Tavallaan mä en tiedä, onko näin tarpeeksi tehokkaita valoja siihen. Mä oon sitä samasta kokemusta. Näin mä sen näkisin. Aloitetaanko me niinku tästä? Mä itse ajattelin silleen, kun mä kuokusuunnitelma, että se niinku katsot tavallaan niinku sun jalkoihin silleen, sä oot niinku vähän päässyt väsähtäneenä siinä. Sä oot vähän aikaa tolleen, sen jälkeen sä käännet kattoo ovelle päin silleen niinku, ei koska se on ohi auki. Okei. Olet valmis? Joo. Suviskaan tää semmonen kuvakulma kanssa, niinku tavallaan kaverin kanssa, niinku, kun Eemi kävelee tohon, niin tavallaan selän takana johtaisi silleen kaverille. Mä en tiedä sopisiko se. Niin. Vai onko se tarpeeksi? No siis voihan sitä kokeilla. Eihän sitä ole siis pakko käyttää. Mä suorittelisin. Yksi kohtaus, mikä me vielä pitää kuvata tästä ainakin, on se, jos tuot oven ulkopuolelta. Se on se, että kuvataanko me tässä vasta pitää päättää, mikä se on se. Eikö me päätetty, että se on se? Joo, että tää joo. Niin. Okay. Kuvataan nyt se, kun se tuot huoneen ulkopuolelta se kohtaus. Okei. Mitäs meidän kello on? Puoli. Tuuppa Eemi seisoo tuohon oven luokse. Katsotaanko se, että missä kohtaa se Eemi niinku, kun se avaa ton oven. Oliko se oven silleen rakosella, että se niinku kuikkaa sit silleen? Noin. Joo, sen mä. Pitää vaan siinä matata julisteen. Tuskin on kahden tärkeä julista. Eikö taas se kuikkaa sit ovesta? Eihän sitä... Niin mä kuvaan aika ylhäältä. Heti kun mä saatan vitu kameran toimii. Joo. Mä oon taas näytettiin, kun mua hämmästyttää mun oma fiksuus, kun mä pidän kameraa tässä kiinni samalla, kun mä taiteilen tän kanssa. Tää kun kaatuu, niin... Niin. Miksi et sä mene? Come on. Miksi sä soita? Hei, no niin, kiitos. Niin, mitä mä teen? Sä vaan lähdet haahuilemaan. Mennään mäkin tonne päin. Niin mä olin kävity se käytävä, niin kun sitten lähtin tuonne päin. Niin. Se ei näy. Ei se näy. Sinne oven toiselle puolelle ja sitten Sanni huutaa sulle käy. Kuulet sä sit kun mä huudan? Joo. Käy.
And that's a brand. Ihana toi natina. Se sopii tosi. Joo, se oli hyvä. Menikö se kiinni? Päästäänkö me sinne enää takaisin? Huomilla siellä käytävällä, eiks niin? Joo. Mä en ihan kuulla kuvaa, mutta voit vähän No me saamme ilmoittaa siirtää ne penkit. Niin ottakaa sitten kaloja mukaan. Joissa niinku koska ootteko mennyt? Kyllä me. Se on se maa. Olisiko ollut näyttelijä? Eevi tänne. Juoksit vaan, se on niinku aina saada. Aina se huomitaan. Niin että ei saa tarjota mitään. Kamera käy. Tässä ei tarvitse sanoa mitään kohtaa, sanot vaan. Joo. Noniin. Ja käy. Tää tarkennus on, sitä ottaa toiseen kohtaan. Mut siis kuvana niin ihan vitu hyvä. Jep. Kuvaa saa sen tarkennuksen vielä. Ja käy. Juoksit se Jani läpi siitä puolesta? Pitäisikö sun make mennä vähän tonne päin sen litin kaaville ja sä voimistuu tässä kohtaa. Tuliko siitä mitään? Niinku tähän. Ainakin se näytti hyvältä. Niin. Ja sittenhän me varmaan näyttää tuolla. Joo. Niin. Tää kamera kääntyi Niin niin mä katsoin, että se Joo. lähti just kääntyä tosta. Eli meidän pitää mennä ihan tonne perälle, ettei me näytä. Sitten mä laitan tässä sen tilan päälle, se yleensä kääntyy, mä käännyn tälleen. Mä laitan sen päälle, se ei käänny tolleen ollenkaan. Tästä tulee mieleen vaan se kana, jossa. Eli no mennään tonne rappusten yläpuolelle. Niin. Otan varmuuden vuoksi varaklippi. Et mä oon vaan paikallaan tämän kameran kanssa ja ei juoksisi ohi. Joo. Et jos nää ei toimi, niin sitten käy näistä. Hyvä. Jee. Mikä se muuten oli se mesta, mitä se Antti sanoi, että... Mikä se oli se juttu? Kun ei päästä sinne putkihuoneeseen, mutta oli joku toinen paikka. Mä kuvaan nyt yhden kohtauksen ennen tässä vasta, kun niinku se on yksi mun oma idea. Okay. Okei. Siis niitä oli kaikki pommisoja ja kaikki, mutta niissä ei kyllä oikein voi juosta, kun on niin pieni. Niin, mutta on nyt harhailua. Kun se nyt haahuilee. Jotain se silloin sanoi, että ei päästä sinne, mutta oli joku toinen paikka. Sillä ei tietysti ei mitään. Eli ei saa mennä ohi.
No ei vielä. Ei saa saada kiinni. Tuossa jahtaat jotain metsän ohi. Mutta ei minun lähdettävästi vitusti aikaisemmin, että se näyttää, että me oikeasti juostaan niinku kovaa, koska kyllä me nyt päästään niinku juoksemaan kovaa, mutta sit se ei se näytä kissulta, että me juostaan tässä vieressä silleen, että moi! Niin. Tai sit se ei myöskään näytä, että me hölkätään siellä perässä silleen. Niin. Siinä tekee. Se on oma portti. Mitä voit tehdä silleen, että niin se onnistuu, mutta voit ottaa niinku tuolta vauhtia. Niin. Katsotaan, kuuluu semmonen tynks, kun me törmätään Jimikaan molemmat näihin kouluun. Niin mä vielä jotenkin vähän. Täältä tulee. Niin pitää mennä vähän silleen. 5 minuuttia. Me ei varmaan. Käy. No nehän juos pitkälle. Vittu meidän ruokataan saa. Ei pystynyt pysäyttämään vauhtia. Ei tää onnistu ilman kimpoili. Tää se ihan liikaa. Toi tarina on ihan vitun hullu. Joo. Niin on. Samas silleen Niinku vierekkäin vai niin. miten? Vai silleen Niin tuossa lopussa oli hyvä, kun te saitte niinku kiinni, niin siitä se näytti tosi hyvältä. Mulla vaan kamerat täydessä niin Kuinka pitkälle me niinku juostaan, kun tuolla on luokkaa auki ja siellä... Tuohon ovelle saa. Okei, me juostiin sen toiselle ovelle ja siellä on tyyppi, kun kattoo luokasta, että mitä vittua me vaan tarvitsemme. Joo, mutta ette ruokalaan saa. Ovelle niin pysähdytään ja jatketa eteenpäin. Mä vaan odotin ulko-ovelle asti. Okei, kiitos. Mut se näytti hyvältä. Sitten kun ottaa kuntoon siellä. Pääsi tolleen vitus järjesti. Sitten mä tasapainan tän kimpoilun. Mä oon varma, että media-alan tyypit olisi joku meemi tässä koulussa. Vaan se hyviä huolta. ja mut sit kun miettii, kuinka moni on meemi media-alan tyypeille, niin ehkä se on tasapainottaa. Vitsi, se on myös meme. Onko se minkälainen säätän? Kuulis Rantti Luutilalta eka kertaa, kun laskitte. Joo. Niin on. Action! Me oltiin liian lähellä eilen. Me ei saada sen kiinni, mä joudun jarruttelemaan. Jaksaaks vartijat vielä juosta? Jaksaa. Nyt sama homma, mutta Eli... Ja nyt ei saa naurattua. Ei me nyt ei oo naurattu. nyt kaikki ylimääräiset menee taas sinne rappusten. Joo, se on niin. Joo. Käy. Haahuilee. Potilas harhailee sekavaisena. Miksi te olette lähtenyt vitun vaikea sana tänne? Sekavaisena Eli tää on nyt se kohtaus, mikä tulee sen jälkeen, kun sä oot herännyt ja poistunut sieltä huoneesta. Mikä se ovi oli, kun Joo. niin tää on nyt se. Niin me kuvataan tätä samaa myös siellä liikkasalissa niissä rappusissa. Sitten. Kun sä niinku haahuilet, tiedätkö, ympäri sitä. Joo. Tosiaan alkaa todellakin valmiit siihen, että näitä aletaan joutua kuvaamaan uudestaan vaan pelkästään sen takia, että kameraan-astukset ei ollut hyvät. Tuossa oli se iso näyttö, mistä mä katsoin aikaisemmin, ja siinä kaikki näytti olevan hyvät, mutta sen oikeasti huomaa vasta, kun menee tietokoneen päälle. Jos Joona viitit tulla vähän postaan tossa, niin mulla vähän naurattaa se, että Joona kuvaa ja te nostatte niitä keisejä, mutta se on vaan mun ongelma. Tää on tämän elokuvaprojektin niin kiinnostavin vaihe, kun liitotaulu irtoaa seinästä. Tätä mä just Joona sun varattelin täällä kuvaa.